mutta toisinaan silloin, kun me ei oltu vielä koulussa, ja silloin me leikittiin päiväsaikaan pihalla, kun ne isot pojat oli koulussa. Ja mä en muista kauhean hyvin, mitä me kesällä tehtiin. Ehkä me ei kesällä oltu siellä, ehkä mä olin kesällä Kapasaarissa. Mutta talvella me laskettiin kauheasti mäkeä, koska siinä meidän oven edessä oli korkea kallio. Ja siitä kalliolta me aina laskettiin. Siihen aikaan ei ollut pulkkia eikä liukkureita, vaan me laskettiin aina kelkalla. Ja jos ei ollut kelkkaa, niin sitten pahvilla. Me rikottiin pahvilaatikoita ja sitten niillä pahvin palasilla laskettiin. Siinä alakerrassa, ihan meidän alakerrassa, siinä oli kauppa. Siinä oli maitokauppa, josta ostettiin maitoa. Ja sitten leipäkauppa, maitokaupassa ostettiin myös leipää. Sitten siinä oli sekatavarakauppa, jossa ostettiin kahvia ja sokeria ja rusinoita ja jauhoja ja sellaista. Ja sitten siinä oli tuommoinen kemikaalikauppa, josta ostettiin saippua ja sämpoota ja hiusharjaa. Ja sen mä muistan, että me aina siinä kemikaalikaupan ikkunan edessä seistiin ja katsottiin sen ikkunasta sisään, koska siinä oli aina kaupan ikkunassa tosi kauniita helmiä. Ja me aina katsottiin niitä helmiä ja puhuttiin, että mitkä helmet oli kenenkin mielestä kauneimmat ja mitä helmiä me oltaisiin haluttu. Mitä? Paljon täällä on kirsikoita? Noi. Riittääks noin koko talveksi? Onko siellä kirsikoita lisää? On. Nuuskut tulee iloiseksi. Nuuskut. Mitä? Mitä? Mitä sinä keräät? Mitä sinulla on siellä? Oletteko nyt iloisi, kun saimme näin paljon kirsikoita? Ehdottomasti. Me voimme syödä koko talven niitä sitten. Kuulostaa hyvältä ajatukselta. Kirsikoit. Siinä. Saatte yhden syödä. Pitäisikö nämä laittaa johonkin purkkiin? Vai voiko ne olla siellä vaan kellarissa? Pitää laittaa johonkin purkkiin. Mistäs me löydetään? Onko ajatusta? Hei, nyt mä keksin! No? Pidäänkö sä kivikellari? Kivikellari? Niin. Tähänkö? Tuolla on ainakin hyviä kiviä. Huomaatko se? Tuolla kaukana. Tuolla. Niistä voisi ehkä tehdä. Niin, mä vien nää majaani. Mä tulin hakee sen. Tän. No, se on varmaan ihan riittää. Ei mene rikki. Ei se mene. Mitäs nyt kirsikat pannaan sinne vai? Ne vaan pudotetaan. Aha, mutta mä ehdottaisin, että me ei tehdä sitä. Tehdäänkö siihen polulle kuitenkin? Se on keskellä tietä.
pudotetaan kasvun näin. Niin, mutta laitaisiko me se tonne vähän turvan, parempaan turvaan? Koska tosta voi tulla kyllä sudet ja kaikki, ne voi tulla ja ne napata siitä. Pannaan parempaan piiloon se kellari mun mielestä. Autahan minua kerää näitä kiviä. Autahan. Minä jaksan näin isoja. No on nyt kamala. Minä autan. Minä lapsen tämän pienen. Oho, menikö se vähän huonosti? Siellä tulee meidän talvivarasto. Ai, täällä on pyryltä videota, hauskaa. Joo. Ai, se laittako muut? Ihmettä. Ne kattoo sitä mun YouTubea. Niinpä. Millä ne nauttii? No kun tyyli kattoo sitä. No niin, onpa se. Meillä on yksi, katsotaan. En löytänyt niitä. Mun pitää vielä mennä ostaa lankaa. Sitten huomenna? Ennen joulua. No tulee nyt se. Joo. Saat sä tän takas tonne ylös. Tässä on hyvä, kun miettimään. Tää näkyy isommaksi. Niin. Mistäkö näkyy? Äsken. Hei, saat mä tän ylös. Mennään ylös.